Moikka vaan, moi kaikille. Mä olen Krisu 11 uuden videon parissa. Sori, jos tää tulee tosi myöhään. Mutta me tultiin Minen kanssa, eli Onniminen kanssa, palauttelemaan vähän muistoja Slingoncraftiin. Meidän vanhalle plotille, jolla me aika paljonkin pelattiin monia tunteja. Tähän aikaan ottaa huomioon, että me ei tiedetty jos ne puhelinnumeroita, Discordia tai mitään. Ja me ei tiedetty toisistamme oikein mitään. Niin. Ja aloitan katsomaan. Ainakin täällä huomataan jo ensimmäisenä, että Mine on niminen vanha pelinimi, eli Mine Master 1298 on täällä. Mä olen ollut muussa aina. Ja silloin mulla oli... Joo. Ja niin kuin silloin mulla oli niin kuin se Steeskin, niin kun mä silloin tiennyt miten niin tehdä omaskin. Niin... Ja tossa lukee sitten Ilo. Ja tää on Plotin maskotti Lumipyry. Niin, tässä on tosi pitkä aika. Tässä niin, oli siis tosiaan ennen sauna. Ei ainakaan vuotta. Joo, mutta se palo. Niin, me tehtiin RPG. Tää on auto, joka on ollut aina ihan alusta lähtien tässä. Muistaaks jo muuten niitä tämän vanhoja murhaajärpeitä? Niin. Mutta se sauna niinku... Ihan niinku Brookhavenissäkin, niin että tossa siinä yhdessä kohtaa niin joku Lake Madison juttu tai joku semmonen. Että siinä ennen ei ollut mikään... Karavan. Ja tässä oli niinku ennen semmonen sauna, mut sitten se palo, ja tähän tuli semmonen iso puu. Täällä on WC. Mm. Täällä sitten näköjään on Lappi 4K. Täällä on kylpytila. Lappi 4K. Mitä ihmettä, kaikki on täällä edelleen. Ja ennen, ja mulla on vielä yksi muisto siitä, että tässä ennen oli uponnut yksi laiva. Tai ei laiva, vaan semmonen vene. Sekin on otettu. Ja täällä on kaksi. No siis me leikittiin, kun se uppos, niin täällä on kaksi semmoista osaa. Näköjään. Tai no, tossa on taksi. Yksi on semmonen pitempi. Ja tässä ja tossa on toi aita. Ja täällä on edelleen tää Mineter. Tää kylpytila. Tää on muistaakseni toimi. Mut se on vanha. Se on vanha. Täällä ei se enää toimi. Suolta piti olla vettä joskus. Niin. Slingoncraft näköjään estää asioita. Muistelisit tossa nulli. Tuolla on lumipyry. Mut siis niinku... Mä muistelin niitä vanhoja asioita, kun en niinku vanhoja aikoja. Niin tässä oli niinku se... Mä muistan edelleen, minkä näköinen se vene oli. Se oli niinku semmonen kiva näköinen puuvene. Mulla ei kyllä tavallaan sinänsä ole ikävä sitä vähän... aikaa, sitä, kun me ei ollut Discordissa puhelussa. Koska ei se ollut oikein semmonen kiva juttu ainakaan. Ja sitten, nyt katsojen pitää nähdä myös tääkin. Sori katsoja, että tää laatu on 201 karavaan. Mä näytin sen jo. Aa. Sori katsoja, että ette joutunut kestään tämmöstä lagaavaa, mutta mä haluaisin laittaa teille shaderit päälle. Ja sit tossa on toi lampi. Joo. Ja haluuks, että... Oliks täällä se vielä se... Se, mikä se olikaan, niin se... Mä taas... Lappi. Niinku... Oli täällä mitä vitsi? Niinku... P-H-M-K. Se oli niinku... P-H-M-K. Kaksi. Olisko se kakkoses... Ei, Request Sento. Ei. Niin tää. Tästä on pitkä aika. Ja tossa oli se meidän se yksi auto. Tai se... Se osui kiveen niin, ja sitä ei enää sit oo. Se syttyi palamaan. Ja tässä on sitten tää Onniminen auto, jonka mä haluaisin sytyttää tuleen. Ja Onniminen ei oikein siitä tykännyt. Hei, tässä on ollut. Tossa missä on noita ihme timanttijuttuja, niin siinä oli ennen mun plotti, mutta mä poistin sen. Ja ai tää. Joskus ennen. Niin. Jos joku katsoo, jos ottaa tietää. Täällä on yksi secret. Tossa ei just sanoa, että tämmösiä kyllä. Katso, tää on the secret. Tää on se, missä nähdä. Mä otin mun kanavan jouluedition kuvan. Mä oon nähdä. Se on siellä vuoren sisällä. Niin se on se, missä mä otin mun joulukuvan mun YouTube-kanavalle. Ja sitten täällä on Sale Alepa. Ja tää on secret. Niin se secret on tossa vuoren niin sisässä. Semmonen tunneli. Siellä mä otin mun kanavan joulukuvan. Ai niin, kun mä muistan sen sun vanhan sen joulukana. Tai se
kuva se on. Siis, mä toivon, että katsojat tykkäsitte siis siitä, että mä nyt vähän sanoisin suoraan esiteltiin meidän vanhaa historiaa. Ja siis ottaa huomioon se, että tämä aika, milloin me pelattiin, oli joskus 2020 joulukuuta tai kesäkuuta. Se oli niin. Joskus kesäkuussa 2020, kun me ensimmäisiä kertoja alettiin näkemään. Ottaa huomioon kumminkin se tässä nyt, että on siitä jo aika. Joo. Ja ei se tavallaan ollut kovin kivaa aikaa, ainakaan nyt kun miettii, kun me, nytkin me puhutaan Discord-puheluissa ja niin edespäin. Joo. Emme silloin tiedetty edes toistemme ääni, minkälainen toistemme joo, ääni on. Joo, mutta siis, saanko mä kysyä yhtä juttu, että loppuuko tää video tähän vai? Tää loppuu tähän. Hei, tietysti katsot, että tykkäsit tästä videosta, onko se mun eteen tai mun pieleen? Joo. Miau. Miau. Moikka. Miau, moikka katsojat. Mä toivon, että tykkäsitte. Joo. Moikka. Moikka. Löp. Meni.